Tervetuloa jälleen Massikka 61 videoiden pariin. Vuorossa on video numero 277. Mulla on vähän ääni maassa nyt, tuo kurkku vähän jähee. Niin, varmistunut 15 pelistä ja Koskela 5. Ja tämän ilmestymispäivä on torstai 5.5. eli eilen, ja tänään on perjantai 6.5. ja tämä on viidennen kierroksen viimeinen osa. Ja sitten ensi viikolla niin kuudennen kierros alkaa Björholmista, ja sitten teen kaksi videota nyt valmisimmoilta 15 pelistä viikossa, ja sitten teen yhden muista peleistä, yhden Minecraftista yhden pelin viikossa, eli neljä peliä viikossa, kun on työaika kesällä, niin en ehdi enempää metsätöitä ja peltotöitä ja kaikenlaisia hommia ulkona, niin en millään ehdi enempää tehdä videoita kesäaikana. Sitten taas, kun talviloma alkaa lokakuussa, marraskuussa, niin sitten taas on aikaa siinä marraskuusta maaliskuuhun aikaa tehdä enempi videoita, kun ne olen koko ajan sisällä ja melkein ja enempi ainakin. Ja ne on vapaata ja ei tarvitse töihin lähteä, on loma-aika, niin, tai saa lähteä töihin, niin on aikaa sitten enempi tehdä videoita. Mutta nyt ei ole niin paljon aikaa tässä, niin ensi viikosta alkaa, niin neljä videota viikossa, niin se riittää. Siinä on kuitenkin kaksi varmiin simulaattorivideota. Sitten teen vain siis maksimissa tunnin mittaisia niistä videoista. Tämäkin on maksimissa 40 minuutin mittainen, se on suunnilleen 40 minuuttia tämä video. Ja sopiva pituus nyt tänään tässä, niin päästään aikatauluun tässä takaisin. Menee aikaa siihen YouTubeen lataamiseen enemmän kuin tähän videon kuvaamiseen. No niin, Koskelaan mennään tässä. Koskelaan viimeinen mappi. Koskela 446 euroa rahat ja 2 tuntia 11 minuuttia pelattu. Ja viimeis pelattu 2. päivä huhtikuuta, eli yli kuukausi sitten. Niin tästä sitten jatketaan Koskelalla. Koskela ei mitään muista, mitä ollaan tehty myös Koskelassakaan. Yli kuukausi sitten ei ole aikaa. Mutta kuitenkin. Niin sitten tuo 4 videota viikossa riittää. Et kuitenkin joka viikko tulee videoita. Mä sitten lauantait pidän kanssa videosta teosta vapaata. Eli maanantaisin, keskiviikkoisin, perjantaisin ja sunnuntaisin on niinku videoiden tekopäivät. Minulla sitten yksi video niitä päivinä aikataulussa. Jos olen myöhässä, niin sitten tietysti enempi. Onkohan ne lehmät täällä, jos mä hankin lehmiä, niin tuleeko ne tänne? Vai mihin ne tulee? Tässä on kuitenkin lehmätarha. Mutta en tiedä, onko täällä lehmiä. Onko se tuolla takana se lehmälaidu? Täällä on lehmätarha, mutta onko tää lehmälle laidun tallettu? Ai niin, mutta en mä voi ostaa lehmiä, kun mä olen rahaa. On täällä joku aitaus. Mikä ne lehmät menee? Pääsee tonne. Ai, tässä menee tämmönen aita. Joo, tässä on iso aita. Niin tänne ne lehmät tulee. Toho. Joo. Siis tuli toho. No, mennään katsotaan ja puimori. Aika hieno halli. Muistan, että täällä on tämmönen halli. Tässä on varmaan pellon kylvöt menossa tässä. Tässä varmaan täytyisimme katsomaan oikein, että olisimme. Mä tuolla takana olevan pellon kylvänyt. Tuossakin joku pelto. Mä oon kylvänyt. Ei. Mille tänne pääsee? No millään. Oja. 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 Mennä pelto. Ei pääse ollenkaan. Kauhea soja tuon ympäriin. Se on pelto, jota ei voi viljellä.
Millä sen pääsee? Ei millään. Messeltin silta. Mitä en näe, mutta... Tässä on vähän semmonen polun tapas tässä kohdin. Navetan nurkalla. No, missä se navetta oli tuolla? Minä kokeilen. Meni ihan vahingossa yhteen, että kokeillaan siitä. Joo.
sinne käydä katsomaan, mistä tähän pellolle pääsee. Tää on kyllä niin hyvän näköinen ojelles, että... Katsotaan, mistä se pellolle pääsee. Tuolta pääse. Joo, mistä tää pääsee tän peukka? Aika iso peukka. Tässä on vähän niinku matalempi kohta. Menee syvemmälle. Tässä on taas semmonen kohta, mistä... Siinä voisi olla semmonen kohta. Se vaikuttaa, että siinä on se, mistä pitää mennä. Joo.
olisi siinä aikaa? Tuo 20 minuuttia. Tämä on siis Koskela viitonen, viimeinen osa näistä viidennestä kierroksesta. Ja Koskela Sierholmilla ja testityksestä aloitetaan. Kymmenen viikkoa menee siinä sitten. Kymmenessä viikossa sitten niin kaikki kierrokset. Elokuun asti jatkuu se kuudes kierros. Talvella sitten taas nopeammin kierroksia. Se onkin mukava katsella talvella, kun ei ole maatalousmatia. Se on ulkona lunta ja kylmä ja maa jäässä. Ja kyllä täällä on monella monella katsojalla, niin jotka katsojalla itselläkin maatilo, niin se on maatilahommia. Osalla ainakin, niin taitaa siellä traktoria itse ajellessa, niin ne aloilla kyllä katsojalla. Vaihtelua siinä katsojalla. Niin, se on tehty siihen asti. V ja V, vähän suurpiirteisen. Täältä on jääräisiä peltoja, en tiedä mistä se tuli.
täytyy katsoa vähän, että onko kaikki pellot kylvetty. Mikäs toi on? No tää. No hei. Tuolla on jotain peltoja kylmät. On noin peltoja. Tossa ja tossa ja tuolla. Mä oon nyt täällä kulmalla. Tää takana onko peltoa, mikä toi? Metsä.
15 minuuttia vielä aikaa.
No niin, kohtahan tää loppuu tässä. Sitten jatketaan seuraavassa kerralla tätä ruusku. Sitten alkaa taas lyhyen puinit. Mielenkiintoista puilla näitä sitten niitä pikkulohkoja täällä. Lannoitteita tänne. Väärin katoin 5 minuuttia vielä aikaa. Aina katoin väärin oikein. Näyttää ihan nollaa. Taas odottavaa sitten.
saatu aikaa, kohta soi kello 20 minuuttia aikaa. Siinä se kello. Tästä jatketaan sitten seuraavalla kertaa. Tästä näin mennään vaikka. Mennään vaikka tonne meidän maatilalle tänne. Kuten mistä lähettiin, niin sinne vähän lopetetaan sitten. Pihakeinus vaikka istutaan sitten. Mennään sinne pihakeinuun. Näin. Oho. No niin, pihakeinu jäädään tänne. Istuskelemaan pihakeinoa, kattelemaan maisemia, tämmöset näyttää pihakeinus. Otetaan tohon kuva viljakuiva ja siellä taustalla navetta ja pihakeinu jätetään istumaan sinne. Ja tää on siis video numero 277 valmistunut 15 pelistä Koskela Viitonen ja piti ilmestyä eilen ja ilmestyy tänään. Ja laitan nämä meidän YouTubeen tässä heti saman tien. Niin sillä on kaksi videota, niin sitten saadaan nämä firman sieltä ja sitten ensi viikolla Björholmia. No niin. Kiitos seurasta, näkemiin.